miestä tyypit. Olen nyt Kemin Lapin tuulessa ja matkalla tuonne Lumilinnalle. Ja mä nyt itse asiassa leikin turistia, eli en ole ennen käynyt Kemissä, saati Lumilinnassa. Ja nyt katsotaan, että miten turisteille reitti opastetaan Lumilinnaan. Siirrytään tästä nyt suoraan moottoritielle. Suoraan mennessä olisimme menneet Hepolaan ja Rytikariin. Kangas Tervaharju. Joo. Jaa, kattos. Kyltti Lumilinnaan. Ja tästä kyseisestä rampista. Opastus alkoikin jo tästä. Siirrytään rampille ja pois moottoritieltä. Lumilinna-alue. Käänny oikealle. No, minäpä käännyn oikealle. Katsotaanpa sitten mihinkä, mitenkä minua opastetaan Lumilinnalle. No, suoraan edessä näkyykin katulampujen varsissa Lumilinnan lippu kautta ilmoitusviiri. Seurataanpa sitten sitä. Tai niitä. Niitä näkee joka toisessa katulampussa ripustettuna. Ei paha. Ei paha. Lumilinna-alue käänny oikealle. Minäpä käännyn oikealle. Opastepiirejä on lisää. Joka toisessa katulampussa. Lumilinna-alue. Käänny vasemmalle, mutta siitä tuo nuoli oli täydellisesti lumenpeitossa. No, käännytään siis vasemmalle. Seurataan viirien opastusta.
ja samalla seurataan myöskin liikennettä, ettei kolari vaan satu tulemaan. Lumilinna-alue, mene suoraan. Minäpä menen suoraan. Autoja ei tule. Hiljainen liikenne. No, nyt on sentään viikonloppu. Arkipäivänä täällä voisi mahdollisesti olla liikennettä enemmänkin. Lumilinna-alue, käänny vasemmalle. Käskystä, herra opaste. Siinä näyttäisi olevan kyltin mukaan, tai seinässä olevan kyltin mukaan, niin Kemin lyseolukio. Ja näytämme olevan Sankarikadulla. Suoraan Lumilinna-alueelle. No, jatkan suoraan. Lumilinna-alue, käänny oikealle. Siinä onkin kyltti näköjään. Tervetuloa Lumilinnaan. Käännyn oikealle. Vasemmalle. Jo vain. Ja pysäköintialue. Täällähän itse asiassa onkin porukkaa kuin pipoa. Olemme Lumilinna-alueella. Ja näin saavuimme sitten Lumilinna-alueelle. No, näin hyvin niin turisteille on opastettu reitti Lumilinnaan. No, palaamme seuraavalla videolla. Siihen asti, morjens!